ei se olisi tässä se linja kyllä pysynyt. Se on ihan selvä juttu. Saaren tärkeä sijainti. Siinä suoraan meistä länteen on Harmajan majakka. Ja tässä on hyvät kuulijat, Timo Elu lähdekillan jäsen ja minäkin. Ja kerron teille tästä noin 10 minuuttia ampumatoiminnan ideasta. Eli niin kuin Pasi sanoi, niin maali on tuolla merellä kulkeva alus ja siellä kuljehtotoimista sitten mitataan suuntaan ja etäisyyttä. Ja siihen etäisyyden mittaamiseen oli optiomenetelmä ja sitten myöhemmin tutka ja laseretäisyysmittari. Kun sitten sieltä naapurikasetykin ammushan lentää tuosta pään yli, että siinä voi vähän lakki lentää. Ja toiseksi, niin tähän on sotilasalus, se saattaa yrittää ampua takaisin. Ja sitten jos tänne tykkepihalle osuu paikaa, eli se on niin tyypillisesti 20 kilometrin päähän, jos ammutaan, niin siis ampumäärä 20 kilometriä, niin se on tämmöinen 30 sekunnin lentoaika. Ja sitten jos on 40 kilometriä, niin sitten on jo 90 sekuntia lentoaika. Ja tehdään suosluokkana tästä etäisyyksistä ja lentoajasta. Mutta eihän se hyödytä ampua siihen, missä se maali äsken havaittiin. Päitänne. Nyt täytyy mennä nöyrästi eteenpäin. Kyllä täällä on muutamia kuvattumista vaativia oviaukkoja, niin ei kukaan kolhi sitten otsaansa. Vielä vaan jatkuu tuon. Mä olinko tuolla perällä? Meikä takahuoneessa. Kaikki pitää katsoa. Eli tykki tarvitsee kolmea käyttövoimaa toimijakseen. Ensimmäinen on sähkö, sitä me teetetään täällä. Toinen on yllättäen ilma, sitäkin me teetetään täällä. Ja kolmas on raakalihasvoima. Totisesti viime. Eli tämä käy niin, että me voidaan, jos naapurisaaresta loppuu sähkö, me voidaan toimittaa heille sähköä ja he meille. Silloin kyllä tykkitoiminta kärsii, jos joudutaan niin huonoon tilanteeseen, ettei ole sähkö. Toinen tärkeä aine siellä nurkassa on punainen kompressori. Pieni, mutta tehokas. Sillä me teetetään ilmaa. Tunnelia pitää. Okei. Okay. Okay. Joo, nyt on vielä kasvanut vähän eteenpäin. Ja sulla oli siellä. Oma kulma. Suunnittelin sitä päälinnakettaan siihen Porkkalan ja Tallinnan välille, jossa Suomen puolella pääsaari oli Mäkiluoto ja siinä Porkkalan eteläpuolella. Venäläiset suunnittelivat, että sinne rakentaisi peräti kolme kappaletta vielä isompia 14 kuuman kaksoisputkitorvia. Venäjällä oli Itämeren laivastossa kaksi suurta laivaa, Oktoburskaja, Revolutsia ja Marat. Molemmat taistelulaivoissa oli jokaisessa 12 kappaletta 12 kuuman tykkiä. Kiitos. Mä palaan takaisin tuonne välimmille vesille sitten. Tässä on tila. Niin. Joo.
ammuskella. Sieltä tulee ammuksia, noita granaatteja. Ei, ne juuri. Sitten panokset, ne tulee omista. Nämä ruutipanokset tulee omista syöttöpaikoistaan ja niistä sitten kannettiin. Työllä on se hissi, joka täyttää. Joo, tulkaa tänne eteenpäin. Me jatketaan tästä ylöspäin hetken päästä. Pakkaudutaan tähän portaiden tuuliin. Varokaa, tämä on hyvässä öljyssä tämä tyyppi todella. Eteenpäin vaan, pakkautukaa tänne. Täällä on kaikki, jotka tulee. No niin, täällä te näette tämän ammusvaunun sitten, joka todellakin liikkuu niin, että pystytään liuuttamaan sitten ne granaatit ihan mihin milloin vaan tuonne keskelle. Eikä tämä koko keskiosa pyörii. Tykissä on terästä noin 1000 tonnia ja tämä liikkuva osa on noin 650 tonnia. Eri lukuja näkyy välillä eri lähteissä, mutta nämä on musta luotettavimmat luvut. Tekniikassa näet tämmöisen 100 vuotta vanhan niittaustekniikan ihan kuin Titanic-laivan kyljessä, että tämä on ihan semmoinen mukava tunnelma ottaa. Siellä ulkoseinässä näkyy lukemia. Ne on ne suuntalukemat, joita sitten seurataan. Keskiö ilmoittaa suunnan ja sivusuunta ja pitää vaan sen suunnan käskettynä. Tästä kun mennään, niin on fiksu ottaa vasta ylhäältä ote, sitten jalat tänne etalle pienalle ja nyt tulee se kriittinen vaihe. Vasen käsi pitää tiukasti. Oikea joutuu irrotautua ja nappaa nopeasti sisällä olevasta kannusta kiinni. Sitten on helppoa, kun sen on tehnyt, sit vaan nousee ylös. Tulkaa perässä. Kuinka tästä mä hyvin pyyhkin? Ai nyt täytyy vaihtaa kättä. Joo, siinä on hyvä. Tää on vähän kuin majakkaa nousis. Vähän kapeita portaan vaan. Joo, mihin päin nyt? Sitten vielä nää. Ai vielä. 12 tuuman 305 mm tykiputken toinen pää. Tehty aikoinaan venäläisessä Obuhofin tehtaassa vuonna 1911 ja monen mukaan kautta sitten päädynyt tänne. Eli tuolla alhaalla hyvin syvällä on se hissi, johon me ollaan raahattu se granaatti 471 kiloa ja pari sitten näitä ruutipanoksia. Siellä on se 150 kiloa ruutia. Lukko on auki asennossa tässä vaiheessa. Tykin nalli on ainoa, mistä syntyy hylsy. Nalli on tämmöinen kiväärin hylsyn kokoinen säälittävä, että jos joku sanoo, että hänen kokoelmissa on 12 tuuman tykin hylsy, niin se ei ole välttämättä kokoelman näyttävin esine. Ja tykin laukaisu on kanssa yllättävä esimerkki heikosta työturvallisuudesta. Tykin laukaisin on tuolla lattialla. Se on mustalla lattialla oleva musta niikinpään näköinen kohta. Sylinteri, hidaskin, täynnä nestettä. Neste pakotetaan menemään erilaisten levyjen ja reikien kautta niin, että se liike syö tämän rekyylivoiman, niin että tykin putki tulee takaisinpäin vaan semmoisen 1,10 metriä senttiä. Ei sen enempää. Sitten liike lakkaa. Siellä on se sylinteri, jossa on paineilmaa. Se on kova paineilma, joka on rekylivoimasta mennyt vielä tiiviimmäksi ja nyt se ilma laajetessaan palauttaa 50 tonnisen tykinputken takaisin etuaseen. Kuivaamaan heijastaa. No,
osia tähän isoon kokoukseen. No niin, siinä mä otan Tuomas tulee vaikka iskukaan. Ja vähän ylämmästi, yksi askel ylämmästi. Noin. Ylös, että pystyy istumaan kokonaan.